Hyvää päivää luvassa fun.fi, minä meitsi ja mä, tamperelaisittain mä ja mä. Haastattelijana vieraileva toimittaja, majuri Tampereen Gene Simmons. Ja mä haastattelen tänään Tampereen Gene Simmonsia, elikkä majuria, mitä äijä. Ei mitään, kaikki hyvin, elämä hymyilee, kaikki on loistavasti. Sua mediassa tituleerattu aika usein tosiaan Tampereen Gene Simmonsiksi. Mistäs tää lempinimi on tullut? Mä kirjoitin pitkän saksan, eli mä oon kielimies. Näitten musahommien lisäksi, mitä sä harrastat? Mä kuntoilen ja kokkailen ja syön ja nukun ja katon paljon TV-sarjoja ja elokuvia. Missä sä näet itses 10 vuoden päästä? Katkaisussa tai vankilassa? Meinaatko sä loppuikäs, loppuuras asua Tampereella? Jos luoja suo, mut luultavasti kyllähän se kova pelimuovi olisi muuttaa Helsinkiin. Sä oot satojen tuhansien suomalaisten idoli. Ootko sä kellekään artistille suuri fani? Onko sulle semmosia suuria idoleita, ketä sä fanitat? Pate Mustajärvi. Siinä on kova jätkä. Sä oot uralla saanut paljon, tietenkin kovan työn tuloksena. Ootko sä miettinyt antaa takaisin? En kellekään, en penniäkään. Onko sulla ihanne naista ja ootko sä ajatellut perheen perustamista? Ihanne nainen on rintava, persevä, reikävä ja perheen perustaminen onhan se mielessä ollut, mutta saatana kun se vie rahaa paljon. Mikä on sun lempiruoka? Mennään siellä jossain pastaruuissa. Hyvä lasagne on aina hyvä lasagne ja tietenkin tiistai on murekepäivä. Mikä on elämän tarkoitus? Vitustako minä tiedän. Haluatko lopuksi lähettää terveisiä kellekään? Turkuun. Teillä on hyvä uusi hampurilaisravintola siellä. Syökää kupu täyteen. Kiitos. Kiitos.